Suomessa voi sanoa, että minua on helppo tunnistettavissa katukuvassa, kun kävelee tuolla on... Aha. Niin. Mulla on passiin ihan suomalainen, mutta mä joudun monta kertaa todistamaan, että mutta olen suomalainen. Joo, kyllä, mutta mistä alun perin? Tää tekee mua, vaikka haluaisi identifioida itse suomalaiseksi. Se pistää mua vähän niin kuin, mutta sinä et kuulu joukkoon. Tähän niin kuin se ulkopuolista koko ajan. Se siitä, että pakko todistaa, että kuka minä olen. Itse mä oon todella tyytyväinen ja kiitollinen. Täällä Suomessa on kyllä kehitettävää. Minun menneisyys, se on minun identiteetti. Se on osa minun elämää. Mä oon kohtanut siitä menneisyyttä ja mä oon hyväksynyt. Se on yksi, ei tarvitse vältellä sitä, että en halua kohtaa niitä. Se on paras lääke, että mä oon hyväksynyt minun menneisyys. Mutta mä oon kokenut, että minä en oo tuomittu siitä pakolaisuus, mikä on mennyt. Se on osa minun identiteettiä, mutta tulevaisuus on isompi kuin mitä on hävinnyt. Ja mä yritän aina nauttia joka päivä. Joka päivä on juhlapäivä. Ehkä mä oon hyväksynyt jo teini-iän jälkeen, että musta ei koskaan tule niin kuin kokonaan suomalainen, eikä somalialainen, eikä muunkaan. Niin. Mä oon niin kuin vähän... Mitä mä oon niinku vähän poiminut eri ympäristössä. Niin, just sitä, niinku, että ja se sopii niinku mun identiteetti, että mä en niinku vahvasti vaan niinku yhtä niinku määrittelisi. Että vähän niinku löytää oma paikansa, missä ikinä onkaan. Niinku. Mä käyn ensimmäistä kertaa 30 vuoteen Sri Lankassa viime vuonna heinäkuussa. Oi. Se oli katastrofi. No. Siis mähän niin menin sinne, niin ensimmäisen 2 viikon mä menin syömään ravintolassa ja muuta vastaavaa, niin mä puhun englantia. Väitin olevani nepalilainen. Ihan oikeasti. Se mua ahdisti niin kuin paljastaa omaa identiteettiä. Jotenkin se tuntui niin turvattomalta. Kun mä sanoin olevansa nepalilainen ja puhuin englantia ja kuuntelin ne, mitä ne puhuu musta. Se oli tosi outoa. Ihan oikeasti. Omassa maassa tosi outoa. Niin, se tavallaan ikään kuin sehän se hassua onkin, että mä asun täällä. Mä oon asunut niin pitkään, mä en koe olevansa ulkopuolinen missään tapauksessa, ellei joku muistuttaa mua. Ja sitten sä menet sun kotimaahan ja ne katsoo sua niin ulkomaalaisen. Pukeutumisesta lähtien. Ne tunnistaa sun pukeutumisesta, vaikka mulla ei ole mitään muuta kuin shortsit ja teepaidat niin kuin kaikilla. Sitä huolimatta jotain sun käyttäytymisestä ne tunnistaa, sä et asu täällä. Ikään kuin maaton, koditon olo, koska sä et ole, jos sä niinku, täällä sä oot jostain muualta tullut, siellä sä oot jossain muualla asua. Niin. Mä taas koen, että se on niinku ehkä hetkellistä se ulkopuolisuuden tunne, kun palaa siihen maahan, josta on niinku lähtöisin, ja siinä ei mene kauaakaan, kun saa taas sen kokemuksen, että kuuluu valtaväestöön. Kun mä en saa missään muualla sitä kokemusta. Niin. Täällä mä olen niin selkeästi vähemmistön edustaja, mutta siellä vaikka niin olisi vaikka mitä asioita, tiedätkö, ihmisoikeuskysymyksiä tai vaikka mitä, niin sitten sitä on jotenkin valtaväestöä. Et se puoli on niin kuin pois siitä sen tyyppisestä ikään kuin identiteetistä, että kuka olet ja mihin kuulut tyyppinen niin kuin. Et siellä sitä ei kukaan niin kyseenalaista. Okay. Mä kyllä samaistun molempiin, koska mä kävin Vietnamissa 2019. Ja mulla kävi siis ekaa kertaa tilanne, mä menin lääkäriin. Mä en saanut semmoisen ötökän puremaan, että mun käsi oli tosi turvonnut. Ja ekaa kertaa siis lääkäri sanoi, kutsu mut etunimellä. Ja se kutsui oikein.
sehän oli ensimmäistä kertaa, kun mä koin elämässäni tämmöisen, mä olin niin kuin yksi kaikista. Että tuli se, mutta mä muistan myös, kun mä olin kanssa ravintolassa ja mä en puhu siis vietnamia mitenkään täydellisesti. Okay. Ja kuuntelin, mitä muut vietnamilaiset puhuu musta. Kyllähän he tosi usein viittasivat esimerkiksi kävelytyyliin. Kävellään eri tavalla. Että sitten niinku tunnistaa siitä heti. Mä samastun niinku kans sama ja mä luulen, että kun mä menin Somaliaan takaisin 20 vuoden jälkeen, jotenkin tuntui, että no mä menen sinne, mä hankin niinku ihan samanlaiset vaatteet, en erotu ja sit kieli, no mä uskon kyllä, että kielellä on suuri vaikutus, että jos kielen osaa, niin kuin hyvin ja jotenkin se kieli kyllä auttoi, että mä vähän niin kuin sulauduin ja emme erottuneet silleen kovasti. Ja kyllä siellä sairaalassa ihmisiä tuli niin kuin etsimään, missä on ne diasporat, jotka on tulleet Suomesta ja ne ei edes tunnista, että se olit minä. Mutta sitten kävely, kyllä se kävely niin kuin jotenkin niin kuin vaikuttaa, että koska mä kävelen ihan niin kuin mies kuulemma. Ja reippaasti kaikki tyyli puuttui jo, mä olin liian miesmäinen, niin se paljasti mua ehkä eniten.